kerran. Samat itemit oli kuin viimeksi oli. Jätkä dupeettaa sillä laseja, satana. Minullekin tulee vähän kotia kohti, että mistä hän ampuu. Millä se ampuu? Katsi on täällä. Hei, dude, pick me up. Can you give me a lift? Vetaa siihen, että sä oot saanut. Can you drive me to Cherno? Kuka osaa tarinoja mulle, että missä se on se kopteri? Rikorpista pohjoiseen on se pikkuinen järvi sinne sähköllinen vesi siinä. Hoksitko missä on ne ladot? Joo. Siitä pikkuinen. No, kyllä mä varmaan löydän nuilla ohjeilla. Excellent. Mä veikkaan, että se oli ihan siellä Fergusen ylinässä. Tai kaupungintalo. Tää jää tyyppejä mua nyt Berezinoon päin. Excellent. Tulee kohta ampuu huuilla se käsi. Give me a lift, guys. My friends are coming. Se on tää hero tyyppi tää on. Laseilla tällä kätsillä. On kamo tyyppi, mut ampuu. Onko tietoa mikä se muuta oli ikinä se heron nimi? Ei oo. Joo. Kuulosti italialaiselta. Sama mies. Riverikkarit. Se oli joku italialainen tai joku ranskalainen tai joku semmonen. Äänestä päätellyt. Hei! Vessa! On onlineissa. Vestebändi. Jep, tuo on millä meikä vei sen toolboxi sillä. Jep. Annoimme vanahan pyssynkin. Väärä, suuntaan tää auto tässä nyt koko ajan ajaa. Et siihen malliin ihan jees. Asialle ei oikein voi mitään. Sankari ajelee siellä. Nopeempi tie Cherno. Jätetään kuolemassa äkkiä.